Mannerheimin ratsasta ja patsas. Nykytaiteen museo Kiasman arvokkaana naapurina on ratsastaja ylväinen ratsuineen. Hevosmiehen varjon voi nähdä matkaavan pitkin Kiasman seinää, kun valoolosuhteet ovat otolliset. Patsas on kuvanveistäjä Aimo Tukiaisen veistämä ja se paljastettiin kesäkuussa 1960. Tämä yli 10 metrinen monumentti esittää Suomen marsalkka Karl Gustav Emil Mannerheimia. Tarina kertoo, että Marski on kuvattu patsaassa ratsastamassa viimeisen hevosensa Käthin selässä. Mannerheimia kannattaa yrittää tihrustaa tarkasti, sillä kuvan ja tukiainen katsoi tärkeäksi paneutua veistoksen pienimpinkiin yksityiskohtiin. Kunniamerkit ja muut yksityiskohdat on toteutettu siten, että ne näyttävät aidoilta läheltäkin tarkasteltuina, vaikka harvat marskia aivan vierestä pääsevätkään näkemään. Patsaan jalustan ja ympäröivän alueen on suunnitellut Osmo Sipari yhdessä Aimo Tukiaisen kanssa. Balmoral Red, graniitista loihdittu patsaan ympäristö, on Kiasman ilmestymisen jälkeen ollut yksi Helsingin keskustan suosituimmista skeittauspaikoista. Pitkien kesäpäivien aikana Patsaan luona toteutuu kaunis uuden ja vanhan maailman kohtaaminen. Kun Marsalkan valvovien silmien alla tehdään ollie, jos toinenkin. Kiasman johtaja Pirkko Siitari onkin sanonut, että skeittarit ovat kiasman identiteetille tärkeitä.